Pertti Spede Pasanen on käsikirjoittaja, näyttelijä sekä koomikko, joka luo uraansa 60-luvun lopun ja 70-luvun alun Suomessa. Vaikka Spede ja tämän työt sekä TV- että valkokankaiden puolella on nousseet kansansuosioon, kulissien takana tämä tinkimätön ja itsepäinen visionääri on jatkuvasti napit vastakkain paitsi median, mutta myös alan pamppujen sekä jopa työkavereittensa kanssa, ja kun päälle lyyvää vielä avio-ongelmat kotona, kasassa on melkoinen soppa, joka koettelee paitsi Speden ja tämän läheisten välejä, mutta myös itse Pasasen jaksamista ja voimia. Spede on Aleksi Delikourasi ohjaama ja pääasiassa Tuomas Marjamäen Spede nimittäin kirjaan perustuva elämänkerta-elokuva, joka ei kerro kuitenkaan tämän yhden kotimaisen viihteen merkittävimmän tekijän koko elämästä, vaan keskittyy mainittuun ajanjaksoon, jolloin Pasanen oli tekemässä vasta varsinaista läpimurtuaan ja jolloin hän oli vasta ryhtymässä yhteistyöhön uransa kannalta merkittävimpien henkilöiden, kuten esimerkiksi Vesa-Matti Loirin kanssa. Siinä missä lukuisat suomalaiset muusikot, urheilijat sekä muidenkin eri alojen taiteilijat on saaneet omat elokuvansa jo aikoja sitten, Spede on saanut odotella vuoroa jopa yllättävänkin pitkään, mutta nyt kun tämä etukäteen jo pientä kohuakin herättänyt tappaus on vihdoin elokuvateattereissa, on aika kattua, onko kyseessä jälleen yksi hieman välimallin tappaukseksi jäävä kotimainen elämänkerta-elokuva, joka käsittelee kohdettaan pintapuolisesti ja silkkihansikkain, vai kenties teos, joka uskaltaa ottaa vihdoin aiheeseen hieman kriittisemmänkin otteen ja tyytyä muuhunkin kuin pelkkään ihailuun. No, Spede-elokuva onkin siinä mielessä vähän kinkkinen tappaus, että siihen sopii oikeastaan nuo molemmat kuvaukset, ja vaikka se ei pelkääkään keskittyä Pasasen julkisuudessa harvemmin nähtyyn siviilielämään sekä käsitellä tämä elämän varjosimpiakin puolia, tuntuu se myös kokonaisuutena hieman päämäärättömältä elokuvalta, joka tarttuu kyllä monneen mielenkiintoiseen aiheeseen ja tapahtumaan, mutta jättää näiden käsittelyn melkoisen pintapuoliseksi ja sitä myöten tunteen, että tämä elokuva olisi voinut olla niin paljon enemmänkin, mitä me nyt lopulta saatiin. Se etukäteen kuumin peruna oli totta kai se, kuinka nimikkorooliin kiinnitetty Riku Nieminen suoriutuu Pasasen roolista, sillä kyseessä on eittämättä yksi tunnistettavimmista kotimaisista julkisuehahmoista ikinä, sekä persona, jonka omaperäiset kuuluisat maneerit ja elekeet on kaikkien tiedossa, eikä ole sattumaa, että Spede oli myös aina suosittu hahmo imitoijien keskuudessa. Ulkoisesti Nieminen on saatu maskerattua erittäin paljon esikuvansa näköiseksi, ja joissain kuvissa yhdennäköisyys on suorastaan hätkähdyttävää, mutta ulosannin suhteen mihinkään kopiointiin ei ole lähetty, eikä esimerkiksi Spede-ominaista käheää ja savolaista puheenparttaa kuulla elokuvassa kuin hetkittäin, ja pääasiassa Nieminen puhuu ihan omalla äänellään, eikä edes yritä matkia Spedeä. Tavallaan tämä ratkaisu on ymmärrettävä, sillä kuten lähipiirikin on aina todennut, julkisuudessa Spede puhuu merkittävästi eri tyyliin kuin elokuvassa nähtävä siviili Spede, eli huomattavasti maltillisemmin, ja liiallinen imitointi olisi saattanut lipsahtaa muutenkin hieman parodian puolelle, mutta toisaalta mä olisin silti toivonut, että tämän äänen suhteen olisi edes yritetty päästä vähän lähemmäs alkuperäistä, sillä juurikin ääni on se, joka rikkoo immersion tuon tuosta, enkä mä unohtanut oikeastaan missään vaiheessa kattovani nimenomaan Riku Niemistä näyttelemässä Spedeä. Muilta osin näyttelysuoritus on kyllä toimiva ja Nieminen onnistuu kanavoimaan Spede äkkipikasta ja arvaamatontakin luonnetta, jossa yhdistyivät lapsenomainen into, räjähtävä impulsiivisuus ja pakonomainen ja mustasukkainenkin halu kontrolloida kaikkia ja kaikkea. Ja kuten sanottua, elokuva ei epäröi todellakaan näyttää näitä kohteensa synkempiä puolia, mutta vastapainoksi mukaan mahtuu myös lämpimiä, mutta myös aika pikaisia tuukioita, esimerkiksi Speden ja tämän Pirre-tyttären välillä. Ehkä vielä Niemistäkin paremmin onnistuu kuitenkin Aku Sipola, joka on hypännyt niin ikään, kenties vielä Spedeäkin tunnetumman ikonin, eli Vesa-Matti Loirin saappaisiin, ja vaikka tämäkin valinta herätti etukäteen pientä skeptisyyttä siellä täällä, Sipola sujahtaa roolin vielä Niemistäkin paremmin ja onnistuu niin ikään toistamaan Loirin eleitä sekä myös puhetyyliä hämmentävää osuvasti, tuntumatta silti pelkältä imitoinnilta, ja kun Loirista tehdään sitten ihan varmasti jossain vaiheessa se pakollinen elämänkerta-elokuva, ainakin yksi hyvä ehokas keulille on jo tiedossa. Hieman ironisesti Mikko Töyssy Simo Salminen jää myös tässä elokuvassa hieman taustalle, ja vaikka Minka Kuustonen, Joonas Nurkman sekä Lauri Tilkanen onkin sinänsä merkittävissä rooleissa Speden pirjovaimona, Eri Kokkosena sekä Jukka Virtasena ja hoitaa hommansa ongelmitta, elokuva on ennen kaikkea Niemisen ja Sipolan show, ja he ovatkin myös ainoita, jotka pääsee irrottelemaan vähän enemmän. Vaikka Spede onkin elokuva koomikosta ja komiikan tekemisestä, se ei ole itsessään mikään koominen elokuva, vaan valtaosin melko tummissakin vesissä seilaava draama, jonka keskiössä on nimenomaan Speden tulisielusen sekä kovapäisen luonteen aiheuttamat konfliktit, ja kuten jo aiemminkin on dokumentoitu ja todettu monneen kertaan, siviilissä ja työelämässä Spede oli kaikkea muuta kuin pelkkä hilpeä savolaisheppu, ja elokuva tekeekin kaikkensa alleviivatakseen tätä.
Vaikka se onkin tekijöiltä omalla tavallaan hatunnostoarvoinen temppu ja on virkistävää nähdä kotimainen elämänkerta-elokuva tästä vinkkelistä tehtynä, osittain se koituu myös elokuvan kohtaloksi ja saa sen tuntumaan hieman yksipuoliselta ja tasapaksulta. Valtaosin elokuvan tunnelma on erittäin melankolinen ja vaikka siinä ei olekaan itsessään mitään ongelmaa, lähes koko kestoajan jatkuvana se menettää myös aika nopeaa tehonsa ja välillä elokuva tuntuu menevän vain yhtä ja samaa sykliä, jossa spede ja kumppanit on työstämässä jotakin projektia, jonka aikana sukset menee ristiin ties kenen kanssa, josta seuraa riitelyä ja alakuloa sekä töissä että kotona, jota sitten selvitellään aikansa, jotta päästään taas seuraavaan vaiheeseen, jossa sama kaava alkaa taas alusta, ja vaikka elokuva käykin läpi ihan aitoja ja tärkeitä tapahtumia, mä olisin toivonut kokonaisuuden tarjoavan jonkunlaista, miten se sanoisi, elokuvallisempaa tarinankaarta, sillä tämmöisen spede tuntuu hieman monotoniselta elokuvalta, joka tekee kaiken periaatteessa hyvin, mutta koska matkan varrelle ei mahu tunnepuolella sen kommi isompia nousuja kuin laskujakkaan, mitkään yksittäiset hetket ei nouse toiste eelle, tai tee sen isompaa tai voimakkaampaa vaikutusta kuin muutkaan, vaikka niiden tietysti pitäisi, koska puhutaan tosiaan spede-elämän keskeisistä käännekohdista. Kaiken keskiössä on totta kai itse spede ja tämän sielun maisema, mutta koska elokuva käsittelee noita vuosia, joiden aikana luotiin perustuksia koko Pasasen uralle ja tämän koko Suomen viihteelle merkittäväksi muodostuneelle viihdeimperiumille, mä olisin toivonut, että elokuva olisi syventynyt myös hieman enemmän monien tarinassa työalla olleiden elokuvien vaiheisiin, eikä näyttänyt pelkästään minkälaisia vastoinkäymisiä niiden tekemisen aikana kohattiin. Ja vaikka mukana on esimerkiksi kenties Suomen kaikkien aikojen tunnetuimman elokuvasarjan, eli Uno Turhapuro startti, senkään suhteen ei avata isommin, miten kaikki sai itse asiassa alakusaa, vaikka siihen olisi ollut herkullinen mahdollisuus, vaan kaikki kuitataan melko nopeasti sillä olettamuksella, että kyllä katsoja tietää, miten tämä kaikki tapahtuu. Spede on totta kai merkittävä hahmo ja elokuvan ydin, mutta merkittäviä on myös hänen työnsä, joten niiden pikainen ohittaminen kieltämättä harmittaa ainakin tämmöistä katsojaa, joka tykkää noista elokuvista muutenkin, ja mä uskon, että hieman pidempi kokonaiskesto olisi palvelu elokuvaa muutenkin vähän paremmin, sillä noitten vain muutamienkin vuosien mahduttaminen vain 1,5 tuntiin saa aikaiseksi melkoisen kiireen, ja tässä tappauksessa ne ylimääräiset 20-30 minuuttia olisi voineet saada elokuvan rytmiä hieman sulavammaksi ja saa se hengittämään muutenkin vähän vappaammin. Kaikki aiheet lähtien työsuhteiden solmimisista ja raukeamisista, median ja auktoriteettien kanssa miekkailusta, avio-ongelmista, elokuvien tekemisistä sun muista on itsessään erittäin mielenkiintoisia, mutta tuntuu, että jokaisen niistä kanssa olisi voitu mennä paljon syvemmälle ja keskittyä niihin vähän enemmän, koska tämmöisenä elokuva fokus tuntuu olevan paikotelle vähän hukassa, eikä anneta selvä, että onko tässä nyt tarkoitus tehdä henkilökuvaa, käydä läpi suomalaisen komediaviihteen syntyhistoriaa vai mitä, enkä mä saanut itse oikein missään vaiheessa kiinni siitä, että mikä tämä elokuva syviolemus ja funktio lopulta on, ja jos vertaa sitä, minkälaisen kuva elokuva antaa spedestä elokuva alussa ja mikä yleistunnelma muutenkin on, ei se ainakaan omalla kohdallani ollut muuttunut lopputekstien käynnistyessä juuri mihinkään suuntaan, ja ehkä just siksi elokuvasta jäi hieman valjuvaikutelma, ja se tuntui hetkittäin pelkältä kohtauskokoelmalta, vailla se isompaa punaista lankaa tai rakennetta. Elokuva rullaa kyllä läpi ihan nätisti, mutta ei jätä itsestään sen isompia muistijälkiä. Ulkoisilta puitteilta spede-elokuva ei jätä mitään motkottamisen varaa, ja kaikki lähtien lavastuksesta ja puvustuksesta on just eikä melkein ajankuvansa näköisiä. Ja myös mainitut kuvauskohtaukset liittyy esimerkiksi Noi 7 veljekseen, Leikkikalugangsteriin ja totta kai ensimmäiseen Turhapuroon, on toteutettu lavasteita ja maskerauksia myöten ihaltavaa autenttisella tavalla, vaikka yksi iso muutos hirttämättömiin liittyen onkin tehty, ja mielestäni vähän tarpeettomasti, koska eikö tässä ole tarkoitus tehdä kuitenkin nimenomaan ajankuvaa, eikä mitään muunneltua versiota todellisuudesta. Elokuvan kuvattu myös filmille, joka saa sen näyttämään hieman ajattomammalta, ja väliin sujautetut suttuset 8 milliselle kuvatut pätkät istuu myös nätisti muun kuvan sekkaan, ja mä arvostin myös pieniä, spede-faneille varmasti bongaltavaksi tarkoitettuja yksityiskohtia, kuten esimerkiksi itse maestron mieltymyksen yskänlääkettä ja maitoa kohtaan, mutta toisaalta tiettyihin oikeisiin tapahtumiin on tehty isojakin muutoksia verrattuna esimerkiksi Tuomas Marjamäen kirjaan, ja joitain se anekdootteja on selvästi yhdistelty toisiinsa, mutta toisaalta tämä on aika yleistä, kun tehdään mitä tahansa tosi tapahtumiin perustuvia elokuvia. Kokonaisuutena spede-elokuva jätti itsestään siis hieman ristiriitaisen fiiliksen, vaikka se kääntyikin lopulta plusmerkkiseksi tappaukseksi, tosin aika lailla rimmaa hipoen, mutta joka tapauksessa mä arvostan ihan aidosti sitä, kuinka elokuva on tarttunut näinkin rohkeasti sarvista yhtä suomalaisen viihteen todellisista mammuteista ja instituutioista, sillä liian usein tämmöiset elokuvat tyytyy vain ihailemaan kohdettaan kaukaa, vailla mitään kritiikkiä silloin kun siihen olisi ollut ihan aidosti syytäkin.
Erinomaiset näyttelijät, eli pääasiassa Nieminen ja Sipola, mukava autenttinen ajankuva ja viittaukset moniin spedefaneille, tuttuihin vaiheisiin ja rakkaisiin tuotantoihin on toteutettu selvästi intohimolla ja yksityiskohtiin huomiota kiinnittäen. Mutta näiden lisäksi elokuva olisi kaivannut kipeästi parempaa kaarta ja kerrontaa, joka olisi saanut sekä nousut että laskut tuntumaan aidosti ja isommin. Ja vaikka spede-elokuva tekeekin monta asiaa hyvin, se epäonnistuu siinä tärkeimmässä, eli tunteiden ja ajatusten herättämisessä. Ja sen sijaan, että se olisi yhtä värikäs, huomion itteensä kiinnittävää, räiskyvää ja kiehtovaa, mitä kohteensa, se on pikemminkin perusvahva ja samalla vähän tasapaksu suoritus, joka ei onnistu kaikista potentiaalista huolimatta hirmuisesti paremmin, mitä monet muutkaan kotimaiset elämänkerta-elokuvat, vaikka tarjolla olisi ollut Suomen mittakaavassa melkoisen ainutlaatuinen hahmo sekä tarina. Se on harmi, sillä tämä Suomi-viihteen jättiläinen ja ristiriitainen hahmo olisi ansainnut hieman enemmän. Kiitoksia taas seurasta, ja jos ootte jo ite käyneet katsomassa Speden, kertokahan kommenteissa mitä sitä tykkäsitte, ja jos tää video oli mieluinen, pistää sille peukkoa ja kanavaa tilaukseen, niin pysyt kärryillä jatkossakin, ja jos sä haluat antaa tukia tälle mun touhulle ja kanavalle vielä tehokkaammin, voit liittyä kanavan jäseneksi, jonka myötä näet esimerkiksi tulevat videot etukäteen, pääset katselemaan bonusvideoita, esimerkiksi mun elokuvahyllyyn, sun muuhun liittyen, ja tuo onnistuu klikkaamalla liitynnappia esim. Tämän videon alta, josta saat sitten lisätietoja. Loppuun lähtee kiitokset kanavan uljaille ja esimerkillisille sponsoreille, jotka oli tämän videon kohdalla Kaapo, Jantu 33, Oisku, JK, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa, Marko Pennanen, Ekke sekä Hannu Lukkarinen. Ja ensi videolla sitten taas jotain ihan muuta, eli moi!